Tällä videolla mä haluan näyttää, minkälaista jälkeä nuo entisaikojen kivityösten mestarit on tehnyt silloin tuhansia vuosia sitten. Mutta ennen sitä mä haluan kertoa tästä mohsin kovuusasteikosta, joka on yksi tärkeimmistä ja yksinkertaisimmista testeistä, kun yritetään tunnistaa eri mineraaleja. Sen kehitti vuonna 1812 saksalainen geologi Friedrich Mohs. Ja tämä testi on itsessään todella yksinkertainen. Siihen on listattu 10 mineraalia, josta ensimmäinen on talkki, kaikista pehmein, ja numero 10, timantti, joka on absoluuttinen kovuus, eli se naarmuttaa kaikkia mahdollisia mineraaleja ja materiaaleja. Tässä testissä verrataan näiden eri mineraalien naarmutuskestävyyttä, eli jos näyte A pystyy tehdä naarmun näytteeseen B, niin silloin A on kovempaa mineraalia. Esimerkiksi egyptiläisillä oli käytössä kupari- ja pronssityökalut, niin ne menee tuohon mohsin asteikolle numerolle 3, eli aika pehmeetä. Ja sittenhän niillä oli, tosiaan Wikipediastakin löytyy kuva tästä dioriittipoundaamisesta, millä ne on sitten graniittia työstänyt, ja toi dioriitin mohasteikko menee välille 6-7, eli sama kuin teräs ja graniitti. Ja lännessä 1700-luvulle asti graniitin työstöä tehtiin käsityökaluilla ja todella huonoilla tuloksilla. Ja vasta höyryvoimaa käyttävien sahojen avulla saatiin sitten läpimurto aikaiseksi. Tässä vähän esimerkkiä perusta, sellainen kaupunki kuin Cusco. Löytyy tämmönen megaliittinen vanha seinä, mikä on ilmeisesti joko vihreitä dioriittia tai vihreitä graniittia. Eli siinä mohsin asteikolle menee 6 ja 7 väliin. Ja tää on niinku aivan uskomatonta jälkeä. Ja espanjalaisilla vallottajilla oli tapana rakentaa aina näiden vanhojen raunioiden päälle omia kirkkojaan ja muita rakennelmia. Niin on tarinoita sitten, kun on tullut maanjäristyksiä, niin ne on sortunut ne niiden rakennelmat, mutta aina tää megaliittinen alkuperäinen vanha muuri on jäänyt pystyyn. Tosiaan kun katsoo tätä saumaa, ja miettii niitä bronssityökaluja tai sitä dioriitillä hiomista, että miten se on mahdollista. Toinen paikka siellä Cuscon pohjoisilla laitamilla, tällainen paikka kuin Sacsayhuaman. Tosiaan menee myös inkojen piikkiin mainstream historian mukaan, eli bronssityökaluilla. Ja mikä mielenkiintoista, että tämä paikka on 3,7 kilometrin korkeudessa. Ja teorian mukaan niin kuin sadat ihmiset olisi sitten joku köysien avulla nostanut näitä 10-tonnisia kiviä tuonne paikalle. Ja sitten siinä nostovaiheessa ne ei ollut vielä sitten hiottu niinku täydelliseen muotoonsa, että se tehtiin sitten vasta paikan päällä. Ja tämä mesta, niin kuin koko Cuscon kaupunki, kuuluu tietysti tähän Unescon maailmanperintölistalle. Tämä mutkitteleva muuri on 3 osassa, josta jokainen on noin 350 metriä pitkä, ja korkeus vaihtelee 4 ja 5 metrin välillä. Ja monet insinöörit on sitä mieltä, että tällainen ratkaisu on kaikista paras maanjäristyksien varalta, ja tää Cuscokin on sellainen alue, missä on paljon maanjäristyksiä tapahtunut. Ja tosiaan tällaista palapelimaista muurirakennustyyliä löytyy ympäri maapalloa, ihan samalla tavalla tehty, mutta mä en nyt tämän videon pituuden vuoksi ota käsittelyä muuta kuin tän. Ja sitten tähän loppuun vielä on tehnyt tällaisen pienen kevennyksen, kun on nykyaikana yritetty todistella mainstream-historian hyväksymiä tekniikoita, mitä on käytetty siihen aikaan. Hit it, Joe!
Joe, I think we've got our viewers tuned in. I think so. Wondering what in the world is going on?